Hei, terve. Mun nimi on Sanna Haka ja tässä on teille Puuhapotti-sovellus. Hei kaikille. Tänään esittelen sovelluksen, joka on suunniteltu erityisesti lapsille ja nuorille sekä heidän perheilleen. Sovelluksen avulla lapset voivat suorittaa erilaisia kotitöitä, kuten siivoamista, ruoanlaittoa ja koiran ulkoiluttamista, ja ansaita palkintoja samalla, kun he oppivat tärkeitä elämäntaitoja ja parantavat hyvinvointiaan. Sovelluksen tarkoituksena on lisätä perheen yhteistä aikaa ja vähentää ruutuaikaa koordinoimalla kotitöitä perheen kesken. Näin puhelimen käyttöaika vaihtuu yhteiseen tekemiseen. Samalla sovellus auttaa lapsia oppimaan tärkeitä arjen taitoja ja valmistautuu kohti aikuisuuteen. Sovellus auttaa lapsia oppimaan vastuullisuutta, rahanhallintaa ja terveellisiä elämäntapoja. Kotitöiden tekeminen kehittää myös ajanhallinta- ja ongelmanratkaisutaitoja. Lapset oppivat priorisoimaan tehtäviään ja ratkaisemaan eteen tulevia haasteita, mikä on hyödyllistä sekä koulussa että myöhemmin työelämässä. Lisäksi kotityöt voivat auttaa lapsia kehittämään empatiaa ja yhteistyötaitoja, kun he oppivat huolehtimaan muista perheenjäsenistä ja jakamaan vastuita. Tutkimukset osoittavat, että lapset, jotka tekevät säännöllisesti kotitöitä, pärjäävät paremmin koulussa ja ovat parempia ratkaisemaan ongelmia. Kotitöiden tekeminen kehittää lasten kykyä suunnitella, hallita itseään ja vaihtaa tehtävästä toiseen. Harvardin tutkimus osoittaa, että kotitöiden tekeminen lapsena on yhteydessä myöhempään ammatilliseen menestykseen ja onnellisuuteen. Kotitöiden tekeminen kehittää lasten itsetuntoa, työetiikkaa ja empatiaa muita kohtaan, mikä parantaa heidän mahdollisuuksiaan menestyä urallaan. Tutkimukset osoittavat monesti myös sen, että yhteinen tekeminen ja myös raha ovat lasten motiivimpia tekijöitä kotitöiden suorittamisessa. Erityisesti kotitehtävistä, kuten ruoanlaitto ja leipoiminen, koettiin mielekkäiksi. Torkkelin väitöskirjassaan todetaan myös, että ruoanlaitto on hyväksi lapsille, koska se kehittää heidän elämänhallintataitojaan ja ravitsemustietoisuuttaan. Se edistää perheen yhteenkuuluvuutta ja yhteistyötä, kun kaikki osallistuvat aterioiden valmistamiseen ja voivat olla luovia ja palkitseva tapa viettää aikaa yhdessä, mikä vahvistaa perhesuhteita. Opinnäytetyön mukaan Haavisto ja Leinonen painottaa, että kotityöt kannattaa aloittaa lapsuudessa pienin askelin ja mukauttaa tehtävät lapsen ikään sopiviksi. Tarviaisen maisteritutkielmien mukaan myös kotityöt ovat hyödyllisiä lapsille, koska ne opettavat itsenäistymistä tukevia taitoja, vastuuntuntoa ja omatoimisuutta. Kotitöiden kautta lapset oppivat myös arvostamaan siisteyttä ja kodista huolehtimista, mikä edistää koko perheen hyvinvointia. Pääkkösen väitöskirjassa ei suoranaisesti keskusteltu kotitöiden tekemisestä, mutta siinä kävi ilmi, että päiväkirjatulosten perusteella, että mainitaan lyhyesti, että vähäisempiä toimintoja olivat erilaiset kotityöt. Eli suurin osa ajasta kuluu nukkumiseen, television katseluun, tietokoneen käyttöön sekä puhelimen ääressä olemiseen, mikä on myös aika huolestuttavaa. Otin tähän esitykseen myös muutamia ristiriitaisia tutkimuksia, mitkä ovat myös hyvin tärkeitä. Eli Desin ja Ryanin tutkimukset osoittivat, että ulkoiset palkkiot voivat taas heikentää ihmisten sisäistä motivaatiota. Heidän artikkelissa käsitellään palkkioiden vaikutusta sisäiseen motivaatioon. Ja tutkimukset osoittavat, että rahalliset palkkiot ja muut ulkoiset palkkiot voivat heikentää sisäistä motivaatiota, koska ne saavat ihmiset tuntemaan itsensä kontrolloiduksi. Desin ja Ryan ovat myös kehittäneet self-determination teorin,
teoriaan, jonka mukaan on tärkeää keskittyä sisäisen motivaation tukemiseen ulkoisten palkkioiden sisään. SDT määrittelee 3 peruspsykologista tarvetta: pätevyys, yhteenkuuluvuus ja autonomia, joiden tyydyttäminen on välttämätöntä psykologiselle kasvulle ja hyvinvoinnille. Positiivinen palaute lisää sisäistä motivaatiota ja autonomian tuki on tärkeää ulkoisten arvojen sisäistämisessä. Kun taas, kun taas Chang toteaa, että palkkiot voivat motivoida lapsia tekemään kotitöitä ja opettaa heille rahan arvoa ja talouden hallintaa, mutta hän myös sanoo, että palkkioiden antaminen voi vähentää myös lasten sisäistä motivaatiota tehdä kotitöitä, jos he alkavat nähdä nähdä sen vain tapana ansaita rahaa. Tämä voi herkästi johtaa siihen, että lapset eivät opi tekemään kotitöitä omasta halustaan tai ymmärtää niiden merkitystä perheen hyvinvoinnille. On kuitenkin myös tutkimustietoa siitä, joka osoittaa päinvastaista. Esimerkiksi Cameron ja Pierce väittivät, että ulkoiset palkkiot eivät merkittävästi heikennä sisäistä motivaatiota. Näin ollen vanhempien on tärkeää itse arvioida, mikä on heidän lapsilleen paras tapa motivoida heitä. Tein myös tämmöistä SWOT-analyysiä liittyen tähän STD-teoriaan. Eli analysoin myös sovelluksen vahvuuksia, heikkouksia, mahdollisuuksia ja uhkia. Vahvuuksiin kuuluu sisäisen motivaation tukeminen ja perhesuhteiden vahvistaminen. Heikkouksia voivat olla monimutkaisuus ja yksilölliset erot lasten reagoinnissa. Mahdollisuuksia ovat pitkäaikaiset hyödyt, kuten itsenäisyyden ja vastuullisuuden oppiminen sekä perheen dynamiikan parantaminen. Uhkia voivat olla väärin ymmärrys, kulttuuriset erot ja muutosvastarinta. Otin vielä yhden tämmöisen tutkimuksen Laitisen väitöskirjassa, jossa hän jakaa 3 motivaatioprofiiliin lasten käyttäytymisen. Eli niitä on tehtäväsuuntautuneet, tehtävän välttelijät ja eriytymättömät. Tehtäväsuuntautuneet lapset osoittivat halua jatkaa tehtäviä ja ottaa vastaan haasteita, kun taas tehtävän välttelijät osoittivat negatiivisia tunteita ja välttelykäyttäytymistä. Eriytymättömät lapset osoittivat sekä tehtävän suuntautunutta että tehtävän välttelykäyttäytymistä turvautuen sekä sosiaaliseen tukeen että tehtävän välttelyyn. Ja mä otin tähän esimerkkiä, että jos tämmöisiä lapsia halutaan niin sanotusti kotitöistä palkita, että mitä pitää ottaa huomioon. Eli tehtäväsuuntautuneissa heille kannattaa antaa haastavia tehtäviä, kuten ruoanlaitto tai puutarhanhoito, kannustaa heitä ottamaan vastuuta ja valitsemaan tehtäviä. Näitä kannattaa palkita sellaisella tehtävätaulukkoa tai pistejärjestelmää käyttäen, jossa pisteet voi vaihtaa esimerkiksi suurempiin palkintoihin. Näitä voi olla vaikka retkeily, museoon meno, elokuviin kavereiden kanssa. Ja heille kannattaa antaa tämmöistä sanallista kiitosta ja tunnustusta. Sitten taas tämmöinen tehtävän välttelijät. Heitä kannattaa aloittaa pienistä ja yksinkertaisista tehtävistä, kuten pöydän kattaaminen. Tehtäviä kannattaa jakaa pienempiin osiin ja heille kannattaa antaa selkeät ohjeet. Mitä tulee palkitsemiseen, niin käyttää semmoisia välittömiä palkkioita, kuten tarroja tai herkkuja, tai sitten vanhemmille lapsille, mikä on heidän mielenkiinnon kohteita. Mutta näitä kannattaa antaa jokaisen suoritetun tehtävän jälkeen. Ja heille paljon positiivista vahvistamista, kuten kehuu, että hyvin tehty työ, antaa ylävitosia, oikein kannustaa ja tsempata paljon heitä. Sitten on nämä eriytymättömät. Heillä kannattaa antaa valinnanvaraa tehtävissä, jotta he voivat tuntea hallitsevansa tilannetta. Heillä myös kannattaa käyttää semmoista positiivista ohjausta ja antaa heille semmoiset selkeät ohjeet. Ja palkitsemisen suhteen näissä heitä kannattaa käyttää tämmöistä yhdistelmää, pistejärjestelmää ja välittömiä palkkioita.
Heille kannattaa antaa mahdollisuus kerätä pisteitä ja vaihtaa ne suurempiin palkintoihin. Ja tässäkin just toi joko retki tai joku elokuvailta voisi olla hyvä vaihtoehto. Eli mikä sitten toimintamallin tarkoitus ja tavoite on? Eli toimintamallin tarkoituksena on tarjota lapsiperheille tukea kotitöiden tasavertaiseen jakamiseen ja opettaa lapsille kodinhoitotaitoja. Sitten palvelusta hyötyvät lapsiperheet, sillä se vahvistaa perheenjäsenten välistä yhteistyötä ja parantaa lasten itsetuntoa, motivaatiota ja osallistua kotitöihin. Lisäksi tarkoituksena on perheen yhteisen ajan lisääminen ja älylaitteiden käytön vähentäminen arjessa. Tutkimussuunnitelma, eli ideointi ja konseptointi. Eli kehittää sovellus, joka tekee kotitöistä hauskoja ja palkitsevia lapsille. Aluksi mä voisin tehdä tämmöisen aivoriihin hankkia tiimin kanssa sovelluksen perusidean kehittämiseksi ja konseptin suunnitteluksi. Sitten olisi tämmöinen pilotointi, eli testaan sovellusta pienellä käyttäjäryhmällä. Mä voisin vaikka valita tähän pilottiryhmään esimerkiksi 10 perhettä, jotain tuttuja vaikka, ja kerään palautetta sovelluksen käytettävyydestä ja toimivuudesta. Ja sitten uudestaan testata sitä vielä laajemmin, vaikka tuommoisen esimerkiksi 50 perhettä siihen mukaan. Eka mä tuon kakkoskohan pilotoinnin palautteiden jälkeen eka kerran sitä kehittänyt ja sitten mä uudestaan sen kehitysideoiden jälkeen kun tein sen uuden laajemman testausryhmän paremmalla versiolla, niin sitten mä vielä uudestaan analysoin käyttäjäpalautetta ja sitten uudestaan kehitän sitä paremmaksi. Eli tavallaan mä palvelumuotoilen sitä pikkuhiljaa näillä pienillä testauksilla paremmaksi koko ajan. Eli tässä olisi tavallaan se, miltä se näyttäisi, jos se näyttäisi puhelimessa, että se olisi tuonne puuhapotti-sovellus, ja sitten siinä lapset sais valita, että minkä kotityön ne haluaisi tehdä. Ja siitä ne voi valita sen, ja sitten kun ne on sen tehnyt, niin sitten ne voi sen jälkeen valita palkinnoksi sen, että mitä ne haluaisi. Haluaako ne katsoa elokuvan perheen kesken tai sitten elokuviin mennä lasten kanssa. Haluuko ne lähteä vaikka Linnanmäelle tai sitten lähteä retkelle, museoon, perheen kesken tai kavereiden kanssa. Ja yksi osuus voisi olla sellainen, että kehittäisi tämmöisen niin sanotun, että ne voisi sijoittaa johonkin rahastoon tai säästöön. Että ei niinkään ehkä antaisi heille rahaa konkreettisesti käteen, vaan ne voisi sijoittaa rahaa ennemminkin just johonkin rahastoon ja säästöön niin kuin tulevaisuutta varten. Ja mitä hyötyä siinä lopulta olisi, että siinä on just yhteisolo perheen kanssa, että sitä niin vanhemmat kuin lapset varmasti haalivat. Sitten seuraava olisi nimenomaan tämmöistä rahan käyttöä, eli opetetaan, miten kannattaa säästää ja miten kannattaa käyttää sitä rahaa, että ne oppisivat sitten aikuisiällä rahahallinnasta. Ja viimeisenä sitten hyötynä on se, että ne oppisivat tämmöiset arkiasioiden tekemistä, eli just sitä kotitöiden tekemistä, siivoamista. Että sitten kun ne muuttaa pois kotoota, niin kaikki tämä ei olisi heille semmoista vierasta ja tuntematonta. Että niilläkin olisi rohkeutta muuttaa kotoota pois. Ja heillä olisi paljon enemmän semmoista positiivinen kokemus muuttaa pois kotoota ja ei olisi niin arkaa, että voisi vaan rohkeasti muuttaa pois kotoota, niin se olisi se tarkoitus siinä. Sitten lopulta antaa arviointisuunnitella, eli palautteen kerääminen. Eli keräisin palautetta sovelluksen käyttäjiltä, kuten lapsilta ja vanhemmilta. Mä käyttäisin käyttämään erilaisia digitaalisia sovelluksia, kuten Jamboard ja Webprolol.
Ja Jamboardin avullahan mä voisin järjestää työpajoja, joissa mä keräisin ideoita Jamboardin avulla tai sitten ihan tämmöisen postiplappujen avulla. Ja sitten Webroprolin kautta mä voisin laittaa erilaisia kyselyitä, millä voisi sitten digitaalisesti kehittää tätä sovellusta. Eli sitä kautta mä pystyisin saamaan myös syvällisempää tietoa meidän kokemuksistaan ja mielipiteistään. Muita hyviä esimerkkejä, mitä voisi käyttää, on Service Sparrow ja Surveycate, jotka ne kanssa mahdollistaa semmoisen monikanavaisten palautekyselyiden lähettämisen ja analysoinnin. Eli siinäkin kohteet ja tavoitteet on nimenomaan se lasten motivaatio ja just toi perheiden hyvinvointi on siinä tavoitteena. Ja sitten mä haluaisin myös pitää jatkossa, kun tämä sovellus on ollut jonkin aikaa käytössä, niin pitää semmoisia työpajapäiviä. Eli siinäkin mä voisin käyttää digitaalista tätä Jamboardia, tai sitten jos mä pidän jossain paikan päällä tämmöisen, jos jotkut haluaa tulla paikan päälle, niin sitten käyttäisin postiplappuja. Mutta koko aika kehittäisin ja palvelumuotoilisin tätä palvelua paremmaksi. Koko aika tekisin palautekyselyitä, että miten he on kokenut kotitöiden tekemisen, miten se on vaikuttanut heidän lasten motivaatio, aikuisten motivaatio ja koko perheen hyvinvointiin. Ja koko aika tarkoitus olisi siinä, että yhdessä kehitetään tätä sovellusta paremmaksi. Ja sitten tässä oli vielä tämmöinen kysely työkavereilta, että mä kysyin heiltä, että mitä mieltä he olisivat siitä, että minkälaisia olisi hyviä erilaisia palkintoja. Tässähän tuli esimerkkejä myöhäisempi kotiintuloaika, yhteinen elokuvailta, erityinen aamupala, kaverin kutsuminen yökylään, lapsen toiveen toteuttaminen, kuten erityinen ateria tai sitten joku hauska retki jonnekin, challenge-lista, laadukasta yhteistä aikaa perheen kanssa ja sitten erilaisia tämmöisiä taide- ja askarteluprojekteja he toivat ilmi. Sitten yksi oli, joka toi sellaisen myös, että yksi palkinto voisi olla, että antaa vapaapäivän kotitöistä. Ja tässä on vielä lähteet. Ja vielä itse, mitä sitten tulevaisuudessa itse ehkä tuli mieleen, mitä voisi tehdä, että voisi kehittää sovellusta edelleen ja lisäämällä esimerkiksi uusia ominaisuuksia ja parantamalla olemassa olevia. Eli voisi esimerkiksi integroida sovellukseen pelillistämiselementtejä, kuten pisteiden keräämistä ja tasojen saavuttamista, mikä lisää sitten sitä lasten motivaatioita. Sitten voisi kehittää myös personointiominaisuuksia, jotka mukauttavat tehtäviä ja palkinnot lapsen mieltymysten ja taitotasojen mukaan. Ja sitten voisi samalla hyödyntää tekoälyä ja koneoppimista analysoidakseen käyttäjien toimintaa ja tarjotakseen meillä räätälöityjä suosituksia ja palautteita. Sitten tätä voisi lopulta laajentaa sovelluksen käyttömahdollisuuksia yhteistyössä koulujen ja muiden yhteisöjen kanssa, jotta jotta tämmöiset useammat perheet voivat hyötyä sovelluksesta. Eli yhteenvetona sovellus ei ainoastaan tee kotitöistä houkuttelevampia, vaan se myös auttaa lapsia kehittämään tärkeitä taitoja ja edistää perheiden yhteistä aikaa. Kiitos, että kuuntelitte.